Terve. Kun mä kuulin saavani tämän puheenvuoron, niin en oikein ymmärtänyt, minkä takia. Ja tässä sivuhuomautuksessa sanottakoon, että mulle kirkkaan silmin sanottiin, että joka ryhmästä yksi tulee pitämään puheen. Sitten tämän alun pienen panikoinnin kanssa, kun paini vähän aikaa, niin oikeastaan tuntui ihan kivalta, että sain mahdollisuuden vähän miettiä, mitä tälle porukalle haluaisi sanoa, omalle porukalle ja muille. Mä oon itse opiskelun kannalta aika veteraani, en ole tullut ihan suorinta tietä koulun penkiltä tänne ja sitten randomilla johonkin ammattiin. Mun peruskoulu on loppunut 8 vuotta sitten ja siitä lähtien mä oon opiskellut toisella asteella. Mutta näin pitkän odottamisen jälkeen tää on ensimmäinen tutkinto, jonka mä oon saanut valmiiksi. Ja se tuntuu aika hyvältä. Ja samalla sitä miettii, että miksi näin, miksi mun piti tulla lepuskiilasti, että jostain alkoi tulla valmista. Mies on kuitenkin sama kuin muissakin kouluissa. Toki onhan tässä käyty ihti välissä ja katseltu kaikenlaista. Ja silti joku tässä paikassa mahdollisti sen, että Teemukin saa itselleen tutkinnon. Ensimmäisenä voisi tietysti tulla mieleen, että vihdoinkin löytyy se oma ala, eli jotain sellaista, mikä kiinnostaa ja jota jaksaa viedä eteenpäin. Ja voihan se olla niinkin. Olen ihan oikeasti hetkittäin ollut jopa todella kiinnostunut siitä, mitä olen oppinut. Ja omasta mielestäni olen saanut tehdä asioita, jotka on ollut todella siistejä. Mutta ei se selity ihan pelkästään sillä. Tämä on aika pitkä keikka, 3 vuotta. Ja siinä aikana olisi ollut monta kertaa mahdollista heittää homma kesken, muuttaa takaisin Korsoon, alkaa päätoimisesti vetää pisseen. Koko maailma on niin hanurista. Ei tällaista koulutusta jätä kesken sen takia, että olisi jotenkin ylitsepääsemättömän vaikeaa tai että opetettavia asioita ei tajuaisi. Se mikä on tärkeää on, että miltä tämä tuntuu. Miltä tuntuu aamulla lähteä kouluun, miltä tuntuu kun täällä on ja opiskelee. Ja miltä tuntuu ajatus, että tätä täytyy kestää 3 vuotta. Eli mikä sen sitten lopulta rakkas, tai itse asiassa kysymys kuuluu, että kuka sen sitten lopulta rakkas. Ja vastaus on noin ihmiset tuolla takarivissä tai keskirivissä. Mä oon ollut aika monta vuotta ja aika monessa koulussa ja voin varmaan sanoa, että tää on paras luokka, jolla mä oon koskaan ollut. Yksin en olisi tähän pystynyt ja kertaakaan näiden opintojen aikana mulle ei ole tuossa porukassa tullut semmoinen fiilis, että olisin jäänyt yksin, en niin henkisesti kuin ammatillisestikaan. Mulla on ollut kivaa ja jopa oman alan opettajat, joilta aikaisemmissa kouluissa sain pelkästään paineita, on ollut täällä poikkeuksellisen ihmismäisiä ja oikeasti hyviä opettajia niin laajasti kuin sen asian voi vaan käsittää. Ja se mistä tiedän, että tämä on totta, on se, että muutkin opettajat on huomannut meidän ryhmän. Tuntuu ihan hyvältä kuulla kehuja muilta opettajilta, kun kehujen kohteena oli tämä meidän porukka. Ja liikaa tätä porukkaa ei voi kehua. Mulla on ollut ilo ja kunnia tehdä teidän kanssa töitä, oppia ja innostua taas omasta elämästä. Siksi mun on helppo päättää tämä puhe siihen. Mä kiitän teitä, kiitän opettajia ja koko koulua. Onnittelen kaikkia valmistuneita ja muitakin.
siitä, että kesä alkaa ja ennen kaikkea toivon, että nyt kun Facebook ja kännykät sun muut on olemassa, niin voidaan pitää jatkossakin yhteyttä. Toivoo Teemu Kärkkäinen.